uskomattoman hieno tilaisuus Salon kaupungin puolesta. Hallituksen puheenjohtaja Saija Karnisto-Toivonen ja minä valtuuston puheenjohtajana Juhani Nummentalo, niin tällaisena päivänä onnitella sinua, Katri Helena. Olet tullut viettämään syntymäpäivää tänne meidän kanssamme. Tämä on hieno, tietysti sattuma näin ajankohdallisesti ja haluamme kiittää tästä hienosta illasta, jonka myötä myöskin laulun myötä on taivas revennyt. Kiitos ja onneksi olkoon. Otetaan alusta. Kaikki, 1, 2, 3. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea, Katri. Paljon onnea vaan.